Tervetuloa tosissaan, mutta ei vakavasti podcast-jakson pariin. Ja vieressä istuu musiikkivirtuosi päivästä toiseen Ilmari Aitoaho ja jaksosta seuraavaa Rami Jarkko vieressä. Ja nyt onkin kesä alkanut, aurinko paistaa, lämmittää mukavasti tuossa terassilla, kun juo kaffet ja semmoset. Ja tämän päivän jaksossa niin paneudutaan tämmöiseen niin kuin yleisötapahtumaan sekä tilaamiseen, mutta tekemiseen ja vähän sieltä musapuolelta. Mä oon tässä vähän niin kuin kuunteluoppilaana, niin kuin voisi tämmöisellä Ilmari-tyyppisellä puujalalla sanoa, niin minkälainen laulaja on Ilmari? Mä olin nuorena innokas laulaja. Mähän kuuluin konservatorion lapsikuoroon. Olin ainut poika ja esitin muun muassa Mikkihiiri Merihädässä, olin Mikkihiiri. Sitten on lehtijuttuja kaikki. Muistaaks sanat vielä? Joo, totta kai. Pystyykö vetää sen tähän? Ihan milloin vaan. Anna mennä. En mä vedä. Aha. Mites itse lauluhommat? Taitava. Et jos yhden sanan pitäisi Niin, kuvata. jos yhden sanan niin taitava. Joo, Vähän semmonen auto ja suihkulaulaja. okei. Et mä sillä just aika ajattelin- varovasti. Ja mut en missään nimessä esimerkiksi, jos on vaikka jossain niin illaistujaisissa ollut, niin karaoke mua ei kyllä. Joo, mulla on vähän samat, karaoke ei lähe. Ei. Mä jotenkin, no kai se voitaisiin sanoa, mä niinku inhoon karaokea. Johtuen siitä, että se pilaa mun mielestä sen paikan, missä on. Tai mä en halua mennä karaokebaariin, koska mä ymmärrän, että joku haluaa laulaa ja esittää sitä, mutta mä en halua kuunnella sitä. Jep. Niin mä en halua myöskään kenellekään tuottaa sitä tuskaa, että painaa ukkometsoa siellä. Niin se ei niinku, siinä menee niinku moneen ilta pilalle, jos mä tunkeudun sinne. Mä laulan mieluummin yksi autossa tai suihkus. Niin, omaksi iloksi. Niin, kyllä se on niinku. Ja sitten on vähän semmoinen tavallaan perusjuttu, että ei niinku halua esitellä tätä taitoa kenellekään muille. Se on niinku vähän varovainen, että jos on vaikka ristiäiset ja kirkossa ja joku virsi pitäisi painaa, niin kyllä mä kuulun siihen takarivin kuoroon, kun Heiluttelee huulia. Niin, heiluttelee huulia ja kattelee virsikirjaa, että ei ole kyllä mun juttu. Niin. Mut tiukan paikan tulleen, niin se kyllä onnistuu, mutta ei myöskään tässä nyt, se on ihan pommin varma asia. Joo. Hei, meidän laulutaidot on nyt testattu ja tänään meillä on vieraana Skansin tapahtuma- ja markkinointipäällikkö Kaisa Juurinen. Tervetuloa. Tervehdys, kiitos kutsusta. Ja mä sen verran jatkan vielä, että tänään niin kun meillä on pääaiheena tosiaan kesäkuu 11. päivä torstai, niin tehdään Skanssiin tommonen Kaikki laulaa Skansissa yhteislaulutapahtuma, niin puhutaan vähän siitä, että miten semmoinen niin tehdään, mitä se vaatii kauppakeskukselta, mitä se tarkoittaa Ilmari sun duunis, niin tämmöisistä jutuista. Mutta nyt Kaisa, sä voit itse kertoa kuitenkin, että kuka sä oot ja mitä sulla kuuluu. Joo, tosiaan, moi, te tunnittekin. Joo, Kaisa Skanssista, se on muita perinteinen. Kaisa Skanssista, moi. Mitä kuuluu? Ihan täpinoissaan tästä meidän tapahtumasta. Se on ihan pian ja kyllä se tässä koko kevät on väännettykin. Et kiitos vaan jätkille avusta siitä, että hyvä kevät ollut, tapahtumarikas. Mä kysyn kysy vaan. No mä haluaisin kuulla kans tähän alkuun heti, että minkälainen laulaja sä Kaisa olet. No, kotilaulaja, mutta mä oon ollut se Aino tytöis, siis tässä kanteletta soittamassa. Ja siinä on lapsena ja Oliko hauen leukaluusta? oli hauen leukalusta. Ja tämä opettaja silloin sanoi, että Kaisa on ihan hyvä, mutta vois välillä soittaakin, kun laulaa niin paljon. Et mä siis enemmän tykkäsin laulaa, kuin sit soittaa sitä soitinta, mutta hieno kannelu. Et semmoinen kotilaulaja. En myöskään karaokessa halua muita häiritä, mutta jos kotibileissä olisi, niin kyllä mä sitten aina muutaman laulu. Ja autolaulaja ihan niin kuin täysin vedän. Ja sitten se kuulostaa, että laulaa itse paremmin kuin, Niin. tai samalla tavalla kuin niin ne kappaleet menee sillä artistilla. Julle, kummonen laulaja sä oot? Valitettavasti pilaan monen illan karaokebaarissa ja sun kanssa me ollaan joskus, mutta se on ollut yksityistilaisuus, niin me ei olla sinällä aiheutettu mitään niin kuin pahaa. Ne oli jotkut pikkujoulut. Joo, ei mennä niihin. Ei Sä mennä voit niihin, mennä mutta takaisin. autossa tulee lauleskeltua, mutta toki vähän vähemmän nykyään, kun mä kuuntelen Järviradioa, niin siellä ei ole sotti laulettavaa. Se on tunnelmallinen, hei. Nyt on Jullenkin laulutaidot käsitelty.
Niin voidaan mennä eteenpäin. Joo. Mennäänkö tuohon? Toi on mun mielestä oikeasti mielenkiintoinen aihe. Mä en ole tollaista tapahtumaa niin kuin varsinaisesti tehnyt, enkä ollut tuottamassa, että sitä tehdään niin kuin ilmaistapahtumana tavallaan noin isolla yleisöllä, varsinkaan kauppakeskuksen pihalla. Totta kai Oona tekee meiltä iso osa siitä niin kuin tuotantohommasta, että itse ehkä jopa vähän poikkeuksellisen taustalla johtuen siitä, että mä en osaa sitä musahommaa tehdä yhtään, enkä oikeastaan noita niin kuin kauppakeskustapahtumia, mikä meillä on niin paljon tehty tavallaan, että puhuttaisiin tommosista massoista ilmaiseksi. Niin mitkä fiilikset tosta niinku, tai mitkä odotukset vielä niinku lisäksi? No se on aina haastavaa ja ihana jännittävää ja järjestää ilmaistapahtumia isoja kokonaisuuksia. Et mehän ollaan jo tässä hetken aikaa namusteltu tätä All Songs på Skansen, että miten me saataisiin tämä skanssi. Ja nyt meistä tuntuu, että nyt on se kesä, että me halutaan se kaikki laulaa skanssissa. Oli meidän suuhun sopiva suomenkielinen konseptinimi sille. Ja kun se on ilmaistapahtuma, totta kai siinä meidän yhteisölle, niin me halutaan luoda tosiaan Turkuun sellainen yhteisöllisyyttä. Kaikki voi tulla, ei tarvitse osata laulaa. Me halutaan, että se on sellainen lämminhenkinen tapahtuma. Ihmiselle tuntuu siltä, että hän tulee huipputapahtumaan, mutta sen taustalla me ollaan kyllä tehty hirveästi töitä, että löydetään oikeat kanavat, markkinointiin, kumppanit, artistit. Että kyllä siinä niinku... Mä haluan vielä kysyä, mä tiedän, sun kanssa on huippu tehdä töitä, mutta mistä toi on, niinku, ja mä tiedän, että sä visioit paljon erilaisia juttuja, niin mistä toi tavallaan tuli, että tää on se juttu? No, kun katsoo väliin tuonne Ruotsin meren toispuolelle, niin me haluttiin siis ihan tämä sama fiilis meille, koska meistä tuntuu, että se meidän Turku on hyvä kaupunki, täällä on hyvä yhteisö ja paljon kesätapahtumia, niin me haluttiin myös meidän oma kesätapahtuma, joka on avoin kaikille, että ihan se ja musiikki, me rakastetaan musiikkia, minä ja Heli, me ollaan niinku kahdestaan ainakaan paljon lauletaan sitten, jos on niillä istujaisia vaikka, niin se hyvä fiilis ja että me saataisiin se hieno konsepti myös tänne meille. No sit mä kysyn Ilmari sulta seuraavaksi, että minkälainen tilaus toi tavallaan oli niin kuin tehdä? Tai ollut tehdä, vielä sitä ei ole niin kuin valmiiksi asti saatu, mutta... No niin, siis heti kun siitä Kaisa silloin mainitsi, niin kyllä siitä heti tuli silleen, että jes, että tämähän kuulostaa ihan mahtavalta, että kiva päästä tekemään tuommoista erityistä juttua. Ja meillekin niin kuin eka kerta kuitenkin, kun tehdään juuri tämän tyyppinen. Mut sitten toisaalta, kun se konsepti on aika valmis siellä Ruotsissa, kun ne on tehnyt sitä 70-luvulta asti, ja mikä se oli, että 90 jotain, niin siellä on tehty joka vuosi se ja televisioita, niin se on niin kuin hioutunut, että kyllä me aika sitä kunnioitetaan sitä alkuperäistä, että me uskotaan, että ruotsalaiset on saanut sen viilattua jo, niin ei lähdetä keksiä pyörää uudestaan. Joo, me tehdään sellainen oma versio. Kyllä, totta kai. Mutta sitä kunnioittaa, että se on kyllä upeat sit, kun saadaan screenit ja laulusanat sinne ja tuttui biisejä, niin mikä sen parempaa. Niin, ja mä muistan, kai, kun mä soitin, että tästä mainitsin, oli sillä, että niin, että tällaista olisi vähän pyöritelty mielessä, että miten olisi, onnistuisiko. Niin se, ette ollut kauan hiljaa, että lähdetään tekemään. Niin, joo, ehdottomasti. Kyllä mulla tulee aina niin kuin heti niin kuin silleen, jotenkin se visuaalisesti jo se, että miltä se näyttää ja sellainen visio siitä, niin se on yleensä hyvä merkki. Että silloin sitä on kiva lähteä tekemään ja sitten siitä tulee tosi hyvä, kun tulee heti se fiilis, että tästä tulee tämmöinen, että me voidaan tehdä tommoinen ja sitten rupeaa niin ajatus lähteä lentoon heti. Ja sitten rupeaa miettimään niitä artisteja, palloteltiin paljon ja sitten tietysti kesä on aina haastavaa aikaa saada niitä artisteja, niin nyt me onneksi saatiin hienot sinne meidän bändin kanssa sitten esiintymään. Kyllä. Haluatko sinä kertoa? No minä voin kertoa rumpujen pärinää. Tosiaan, niin kuin te olette kaikki jokaisista mainoksista nähnytkin, niin meillä tulee siis Noora Louhimo ja sitten Jussu Pöyhönen, niin suurlähettiläistä tuttu. Niin siellä ainakin varmaan tulee mun lempibiisi, mitä mä oon silloin autossa lapsen huutolaulanut radiossa. Niin mä odotan innolla. Upeat artistit, sitten Meining housebändinä siellä, niin upeat bileet. Kuinka iso kokonaisuus toi kaiken kaikkiaan on niin sieltä musatuotannon puolelta? No, totta kai siinä täytyy niin sit pallotella niitä biisejä
ja miettiä tarkkaan sitä, että mitkä on semmoisia, mitkä puhuttelee niin kuin mahdollisimman niin kuin monia ihmisiä. Totta kai artisteilla on tietty ohjelmisto, mitä he haluaa, ja mun mielestä meillä on nyt mahtavat artistit siihen just, että suurlähettiläiden biisit on todellakin yhteislaulukamaa. Ja sitten taas Noora nyt on tuossa Tähdet -ohjelmassa niin näyttänyt, että hänellä lähtee niin kuin todella vakuuttavasti. Mikä vaan genre, niin sieltä löydetään kyllä ihan mahtavat biisit siihen kyllä. Tosi hauskaa ollut tehdä. Ja sitten on vielä Hallikaisen Eeli starttaamassa. Kyllä, Eeli tulee vetämään pre-game shown siihen, pikku lämpärit, ja Eelihän on ihan mahtava niille, jotka ei tiedä, niin tosiaan Joelin poika ja todella kansanmies ja hyvä esiintyjä ottaa yleisön mukaansa. Kannattaa tulla jo heti lämpärisettiin paikalle. Ja sehän alkaa 18.30. Kyllä. 11.6. Kyllä. Pikku mainos tähän väliin. Niin ja saa ollakin, ei silloin väliä. Tästä päästä oikeastaan semmoisen asian, kun tämä on mulla vieras tai sillä tavalla vieras ja kiinnostaa tosi paljon, että miten tuommoinen tehdään. Niin kun lähdetään tekemään kauppakeskukseen tuommoista juttua, niin mitä kaikkea siellä pitää niin kuin tavallaan ihan alussa ottaa huomioon, jotta halutaanko sitä tehdä esimerkiksi kaikille? No se kyllä aina vähän riippuu tapahtuman luonteesta, mutta kyllä me tätä niin kuin tehdään kaikille. Aina sanotaan, että vauvasta vaariin, mutta kyllä tämä tapahtuma on semmoinen, että Nimikin vähän viittaa siihen. niin, kaikki laulaa, että kun kaikki nauttii musiikista, sinne voi tulla perheet pienempien lasten kanssa, sitten voi tulla mun kaverit ystävien kanssa ja sitten vähän vanhempaakin porukkaa. Et mä uskon, että tämä musiikkigenre niin kuin puhuttelee kaikkia, mutta totta kai sitten muissa tapahtumissa pitää aina vähän miettiä, että onko joku pelitapahtuma vai onko muotinäytös, niin se ei välttämättä sit 15-vuotiaista poikaa kiinnosta välttämättä, mutta Niin, tai ehkä vaikea tehdä tubettaja-tapahtuman vauvasta vaariin. niin, joo, se on totta. Miksei? No sen verran voi sanoa, että ei meidän ukko ainakaan tube osaa käyttää, että se on niin kuin ihan mahdoton saada tube-tapahtumaa. Kun lähdetään tekemään, toi tietysti alkaa 18.30 ja kestää sinne alkuiltaa, niin onko kun tuommoista aikaa lähdetään valitsemaan ja tekemään kauppakeskusympäristössä, niin millä perusteella sitä tehdään? No kyllä se lähinnä, että tähän kohtaan, että nytkin se on valikoitunut arki-illaksi, mutta siinä kivasti töiden jälkeen, jotta mahdollisimman monella olisi siihen niin kuin vaikka töiden jälkeen mahdollisuus osallistua. Liikkeet ja ravintolat on vielä avoinna, voi tehdä viime hetken ostoksia ja sitten kun päättyy, niin sitten onkin jo liikkeetkin kiinni, niin ei jää sellaista liikkeelle tavallaan hukka-aikaa siinä sitten, että kun kaikki on siellä ulkona sitten tapahtumaa katsomassa. Että aika pitkälti sen myös, ketä sinne halutaan, niin arki-ilta, niin sitten se on iltapainotteinen. Niin ja se ei ole tuommoinen, ehkä haetaan sitä, että sitä ei vaan niin kuin tiputeta johonkin, että alkaa jostain syystä tähän aikaan, vaan Ei, se on niin kuin iso paletti markkinoinnin Joo. ja sen tapahtuman kannalta. Joo, kyllä se mietitään, että jos se olisi vaikka ollut lauantai, niin se olisi sitten aamupäivän tai päivän puolella, niin jolloin ihmiset sitten kulkee pääsääntöisesti enemmän. Mutta kyllä se tarkkaan mietitään ja myös se päiväkin mietitään. Että Niin toi on, hyvissä on kuitenkin vielä ennen juhannusta. joo, just näin. Mitäs tuommoinen Ilmari, sit, kun tehdään tuommoisen aikaa ja tuommoisella kohderyhmällä, niin miten sä ajattelet, tuleeko sieltä rajoitteita, mahdollisuuksia? Mitä se vaikuttaa sun työhön? No ehkä just siinä mielessä, että kun tehdään kaikille, niin sit se esitettävä materiaali pitää olla silleen mahdollisimman niin kuin kaikille kelpaavaa, että ehkä jätetään sieltä ne niin kuin räppijutut vaikka pois ja sitten toisaalta ei mennä ihan sinne niin kuin tavallaan perinteisimpään tanssimusiikkiosastoon tai soiteta vaikka heviä. Tai vaikka Nooran kanssa voisi kyllä vetää joku hevikin, se voisi olla kyllä kova. Totta, vähän sellaisella suomi-twistillä. Niin. Niin eli kannattaa siis toisin sanoen tulla katsoa, että Niin, kyllä. mitä sieltä Nooralta löytyy. Hei, mulla onkin hänellä yksi biisitoive. Tiedätkö tää? Teräsbetoni, taivas lyö tuulta. Kuinka kova. Yhteislaulu, kaikki osaa. Kyllä. Se jää Ilmari harteille nyt. Niin. Hän voi laittaa Pieni vielä viime hetken. Niin. Viime hetken Pieni. toiveen. Pieni hetki se on aikaa. Kyllä, ollaan joustavia. Niin. Ois vielä tällainen. Joo, ollut kyllä huippu nämä yhteistyöasiat. Toivotaan, että taivas ei lyö tuulta nyt sit No se on totta. tossa hetken päästä. Kyllä.
Mä tiedän vastauksen, mutta mitä sitten jos sataa? Sitten on sadettakin. Tää ei perunnu, jos sataa vettä. Eihän me sokerista olla. Niin. Liikkeet on varautunut, sadetakkiin myydään sitten. Ja, sit jos joku ukkonen lyö niin siihen ja muuta, niin sitten toki näille mitä me ei voida tehdä. Mutta jos sataa, niin ei tule perumaan. Että. Joo, ja sitten turvallisuussyistä joutuu sitten esimerkiksi ukkosella, se on jos eri on asia. meistä riippumattomista syistä, niin sitten. Mutta sitten vaan varustaudutaan. Meillä on kuitenkin ne hienot penkit siellä, niin kuin kuuluu olla ja sadetakit. Niin mikäs sen parempaa? Sehän on Suomen kesä. Niin, se on juuri näin. Joo, eikä siellä tarvitse tosiaan yötä viettää, että kyllä siellä niin kuin ihminen pärjää tunnin pikkusateessa. Se on no sepä se. Kyllä. Mennään vielä siihen tavallaan sisällön, että jos joku haluaa järjestää tämmöisen yhteislauluhomman vaikka pienemmässä kuviossa, niin miten sitä sisältöä lähdetään rakentamaan? Sitä keskenään tietysti jonkun verran käynyt, mutta mitkä siellä on, niin kuin, sä ajattelet sitä tietysti sieltä niin kuin tapahtuma- ja markkinoinnin kannalta ja sitten sä katsot sitä ehkä vähän taiteellisemmasta kulmasta, niin miten näitä niin kuin sovitetaan yhteen? Niin, no, ihan ensimmäisistä palavereista alkaen niin me ollaan mun mielestä niin kuin mietitty sitä just näitä artisteja, että miten tavallaan voitaisiin saada se mahdollisimman laaja kohde. Että ne ei olisi ihan saman profiilin esiintyjät, mutta sitten toisaalta, että ei ole kuitenkaan ihan ääripäistäkään. Sepä se, että vähän että ne sopii niin sanotusti konseptiin ja vähän erityylisesti, että on sitä kaikkea kaikille. Koska jos sä oot vaikka tietyn genren kuuntelija, mutta sä tuut sinne ja sit sä oot, hei, tämähän onkin hyvä biisi. Että niinku oppii tuntee vaikka muita artisteja, niin sitä ollaan tässä yhdessä pohdittu, että miten. Ja kyllä mä toivon, että tästä tulee suunnaton menestys ja me saadaan tehdä 30 vuoden päästäkin televisioita tästä. Kyllä. Sitten saadaan semmoinen kesäsarja, sehän olisi meillä ihan tavoitekin, että olisi myös ensi kesänä. Sitten voidaan tehdä se ohjelma, niin kuin kaikki laulaiskanssissa jollekin TV-kanavalle. Televisio. Toi pistää Eeli pistää vaan siniset aurinkolasit päähän. Niin. Niin, se on aika pienestä kiinni tavallaan se nostalgiapläjäys. Niin. Mä uskon siis tommoseen juttuun itse asiassa aika paljon, että tommonen yhteislaulukuvio niin kuin toimii. Niin viime kesän Jaajohan teki Helsingissä ja ensimmäisen kerran vissiin vähän satoi vettä eikä ihan kauheasti ollut väkeä, mutta loppuun kohden niin kuin hyvä juttu. Ja mä uskon, että toi on jossain määrin niin kuin trendi ylipäätään, että se pikkasen pakitetaan sieltä omista poteroistaan pois jatkossa. Se on lavatanssit on jo niin kuin selkeästi ollut kasvussa jo jonkun aikaa, niin tämän tyyppinen on jatkossa. Mutta miten te näette, mitä kauppakeskuksissa jatkossa tehdään? No just enemmän yhteisöllisiä tapahtumia, että mitä tähän Helsingin kesäterassiin, niin ihmiset varmaan sitten taas hoksasivat, että hei, tämä onkin ihan makea juttu. Ja eihän meillä Turussa ole ollut tällaista. Ehkä jotain ihan pieniä puistojuttuja, mutta tämä on iso. Niin kuin, mä uskon, että ihmiset nyt taas tietää, että mikä tämä on, niin sekin myös kiinnostaa ja tulee paikalle, että mitä me tulevassa halutaan järjestää, niin vaan yhteisöllisiä tapahtumia sillä lailla, että jokaiselle olisi jotain. Totta kai me tullaan huomioimaan myös nuoret, lapsiperheet, teinitkin myös, niin erilaisia konsepteja tämmöisiä, mitä voisi sitten ehkä joskus jopa niin kuin toistaa, että joka vuosi tarvitsisi keksiä sit sitä uutta, aina vähän jotain lisää. Niin kyllähän tuommoiset jatkumothan niin kuin kyllä toimii, on se sitten firman pikkujoulut tai ruisrokki, niin kyllä se vaan niin kuin luo kulttuuria ja tapoja. Että aina voi vähän sisältöä muuttaa, mutta tavallaan konsepti samana, että sit kun löytää hyvän toimivan konseptin, niin miksi jättää se kertaan? Niin, joo, ja nytkin kun tavallaan selvitetään paljon niin kuin asioita, että kun siellä ei ole esimerkiksi tehty vielä mitään vastaavaa siellä ulkona, että niin kuin sähköistä lähtien on selvitetty, että missä saadaan tarpeeksi iso töpsöli sinne, että saadaan kaikki toimimaan, niin tavallaan sitten on hyvä saada tämmöinen eka kerta alta pois, ja sitten voidaan tehdä pientä viilausta tietysti aina sen mukaan, että miten voidaan tehdä paremmin. Joo, kyllä se mun mielestä oli hauska, kun mentiin seisoon eka kerran siihen pihalle, ja se oli varmaan talvi, tähän! ja sitten mentiin tässä keväällä taas, no tähän, mutta no sähköt, joo, se hoidetaan, ja sitten ruvettiin miettimään, niin pelastustie, että kyllähän ne kaikki sitten siihen
piirustukseen löytyi, mutta se aina ensin sanoi, että tähän haluan sen. Niin, että tavallaan siinä kohtaa, kun on koko kauppakeskus piirretty ensimmäistä kertaa, niin se olisi pitänyt siinä kohtaa jo tajuta, että ne halutaan tehdä yhteislaulutapahtumaa, niin oltaisiin tehty atriumi sinne suoraan. Kyllä. Sitten on hiukan aikaa, että jos se nyt saatiin toteutettua. Niin. Mä ehkä ymmärrän, että sinne ei ole sitä myöskään tehty, mutta Heli oli vieraana tässä viime syksy, suurin piirtein vajaa vuosi sitten, niin silloinhan puhuttiin jo Helin kanssa myöskin, että mihin nuo kauppakeskukset on menossa. Niin ei mennä ehkä sinne, pysytään tuossa niinku tapahtumapuolen tai siinä markkinointipuolen hommassa enemmän. Et miten sä näet tuon markkinointipuolen kilpailun? Festivaaleja, kaikki on ihan tuhottomasti Suomessa koko ajan enemmän, mikä on mun mielestä ihan hyvä asia. Siinä on mun mielestä mitään haittaa. Niin miten tämmöinen niinku mahtuu sinne kenttään tai miten tämä erottuu siellä näkyvyyden puolella? Meidän tämä kaikki laulaa Skanssissa. Tämä ehdottomasti ja muutenkin, että miten sen väen saa tuonne liikkeelle? No kyllähän kaikilla aina tarpeet on, niin sehän siinä samalla sitten mitä sen parempaa, kun käydään ostaa uusi festarivaate ja sitten tullaan. Ja onhan ilmaistapahtumilla aina kysyntää. Et festarithan maksaa. Monelle ei ole välttämättä edes varaa osallistua festareille tai muihin musiikkielämyksiin. Niin kyllä mä uskon, että on tosi tärkeä senkin puolesta, että on tällaisia mahdollisuuksia. Et kansa varmasti löytää. Ja uskon, että tulee pidempääkin. Onhan meillä sitten esimerkiksi saaristoon, tulee paljon mökkeilijöitä. Sinne levitetään sanaa, niin he päättää, että lähdetäänkin kaupunkireissulle, niin samalla päästään tällaiseen tapahtumaan osallistumaan. Ja mulla oli toi sama itse asiassa mielessä, että niiden, festivaaleja tietysti eri hintaisia ja erilaisia musakokemuksia, mutta kyllä tommosella niinku varmaan on se niinku kysyntä. Ja sitten on kuitenkin, niinku, mä tykkään tuossa ajatuksesta siitä, että se on niinku tuttu. Tavallaan kun puhutaan yhteislaulutapahtumasta, niin on niinku 2 vaihtoehtoa, mitä tulee mieleen. Tammerkosken sillalla tai sitten toi All Songs på Skansen. Niin, juuri näin. Niin, se on tuttu konsepti, mutta sitä ei just vähän aikaa tehty. Niinpä. Et vähän sama kuin musassakin, sitä hiukan kierrätetään aina. Haluttiin tai ei, niin Niin totta kai, ja sitten kehitetään aina vähän sen ajanmukaiseksi ja näköiseksi. Joo, kyllä mä uskon, että tuolla on kysyntää ja tulee kaiken ikäisiä kyllä sinne, että se on huippu. Niin, ja sitten kun se on kuitenkin ikärajaton, niin sitä niin itse aikuisena unohtaa sen, että kuin vähän loppujen lopuksi niin kuin alaikäisille on tommosia tapahtumia ja ylipäänsä niin live-musaa. Että sitten mekin kun soitetaan paljon laivalla ja siellä on aika paljon lapsia, niin se voi olla niin lapsille niin kuin ensimmäinen kerta, kun ne näkee live-musiikki tai live-bändin tai että joku soittaa jossain. Niin toi on niin kuin siinäkin mielessä kulttuurillisesti tosi tärkeää, että niin kuin lapsetkin näkee niin kuin live-musiikkia ja että siellä on oikeasti siellä on hyvä bändi ja siellä on hyvät solistit, niin ne saa semmoisen, joku voi jopa innostua soittamisesta. Kyllä, annetaan tällaisia niin kuin elämyksiä myös Kyllä. sitten siinä ohessa, että se on kyllä meilläkin tärkeää antaa meidän tapahtumiselämyksiä. Niin. Tämä menee vähän sivuraita, mun on pakko ei se haittaa, ei se haittaa. Se on eka kerta tässä podissa, kun mennään vähän sivuraita. Mä itse niinku huolissani siitä, että lapset ei esimerkiksi soita niinku soittimia. Et siihen aikaan, kun mä oon aloittanut musiikkiopistossa, niin sinne on haettu ja siellä on ollut tosi vaikea niinku päästä ylipäänsä musiikkiopistoonkin opiskelemaan jotain soitintaa, että sun on pitänyt läpäistä testit. Niin nykyään niitä hakijoita on niin vähän, että kaikki otetaan silleen niin kuin avosylin vastaan. Ja vähän niin kuin silleen niin kuin yritetään mainostaa ja tehdä markkinoita, että tulkaa nyt musiikkiopistoon harrastamaan vaikka pianonsoittoa. Että se on kääntynyt tosi lyhyessä ajassa silleen, että, niin kuin, että se kilpailu siitä vapaa-ajasta on niin kova. Niin mun mielestä se, että esimerkiksi ilmaiseksi ei niin kuin pääse katsoa bändejä tai esimerkiksi televisiosta ei tule enää niin kuin live-musiikkia, missä soitetaan niin kuin oikeilla soittimilla, niin siinäkin mielessä mä oon tosi innoissani, että pääsee tekemään tämmöistä niin kuin vähän sivistävää asiaa myös ja toivottavasti siellä nyt joku innostuu rumpujen soitosta tai mistä tahansa. Sä voit tehdä tämmöinen viestinviejä sitten siinä sivussa, mutta toi on kyllä tosi hyvä pointti. Nyt kun en mäkään muista, että TV:ssä kauheasti nyt olisi viime aikoina ollut mitään. Niin, tai jos on, niin sitten ne on laulukilpailut ja bändi on siellä pimennossa, niin, vähän näkyy, kun joku kitara heilahtaa jostain. Mutta tuo pääsee niinku oikeasti livenä sit katsomaan. Kyllä. Ja läheltä. Ja läheltä, just näin. Ja jos mahtuu eturiviin. Niin. Tulee hyvissä ajoin vaan. Niin ja toi on makea, mä tiedän, että sun on vaikea sanoa, mutta tuossa on niinku todella taitavat muusikot myöskin. Joo, ehdottomasti niin ihan ammattilaiset. Niin, että ei ole. Tai itse asiassa semmoinen, että jos joku ketä on meidän tapahtumissa ollut ja fiilistellyt tota hommaa, niin aika tuttui kasvoi niin kuin sieltä maailmasta, ketkä ei niin usein ole
vaikka edes sen lipun takaa näytillä. Niin. Ehdottomasti. Tsiikaille musapuolta. Sitten kun tehdään tämmöisiä tapahtumia, ja siellä on paljon, niin tietysti teidän tehtävä on palvella niin kuin kauppakeskuksena teidän tehtävä on mahdollistaa mahdollisimman myynti niille kaikille liikkeelle. Niin miten ne suhtautuu tähän ja mitä hyötyä sinne suuntaan sitten tulee? No kyllähän he on ollut tosi innoissaan myöskin tästä, koska konsepti hyvin myyty heille. Mutta totta kai, että se, että tulee ihmisiä, niin se on myös heillä aina myyntiä. Ja sitten tällöin tapahtumapäivänä niin liikkeillä on erikoistarjouksia, mitkä on voimassa vaan sitten siinä tapahtumapäivänä, niin houkuttelee myös sitten vähän ennakkoa sinne viettää aikaa ja ostoksille. Et kyllä me sitten aina niinku yritetään siihen sitoa aina joku tietty etuus, että sä tuut siihen tapahtumapäivänä, jolloin sitten myöskin ne liikkeet ja ravintolat hyötyy näistä meidän tapahtumista. No miten Skanssiin kannattaa tulla nyt sitten 11.6. kuuntelemaan yhteislaulutapahtumaa? Niin No sä voit tulla sinne autolla, pyörällä, kävellen, millä vielä, bussilla, fölillä. Keskustaan tulee vain 10 minuuttia. Niillä kun tuut, niin saat upean tapahtumaelämyksen. Ja autopaikkoja riittää. Autopaikkoja riittää ja ilmasta on sekin. Kaikki on ilmasta. Skanssin paras juttu tuossa liikennehommassa on ehdottomasti lämmin autotalli. Varsinkin talvella. Niin. Se on niinku loistava. Se on ykkösjuttu, että sen saa sinne. Joo, niinpä. Kaikkia hyviä etuuksia sit on. Ja kuinka paljon aikaisemmin tavallaan ruvetaan tekemään ja kuinka paljon sä duunissa, koska mä tiedän, että sä teet hyvin duunia, niin kuinka pitkä se sun kalenteri on ja kuinka paljon sä kuuntelet sieltä, tai tiedän, että kuuntelet ja suunnittelet myöskin joiden niin kuin liikkeiden kanssa kimpas, mutta miten se koko kuvio, niin kuin, mua kiinnostaisi se, niin kuin, että paljon liikkeet on mukaan siinä, onko ne jotenkin joku joskus spessusti, miten se liikkeiden kanssa yhteistyö menee tuossa? No sehän me ollaan tätä jo, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin kylvetty pari vuotta ja sitten vuosi sitten syksyllä tuotiin tämä julki, että tällaista lähdetään rakentamaan. Ja myös sit vuokralaisille, niin meillä on tällaisia vuokralaisyhteistöitä, ideariihejä, missä sitten vapaasti sit ideoidaan, me kuunnellaan mitä he ehdottaa tai mitä he haluaisi esimerkiksi näiden tarjousten osalta tai muuta, niin sitten ollaan nyt tavattu noin 4 kertaa, niin sitten pystytään aina vähän putsaa ensin totta kai kaikki ajatukset ulos ja sitten ruvetaan vähän karsimaan ja mietitään, että mikä oikeasti sitten reaalisesti mahdollista järjestää ja mikä palvelee sitten asiakkaita ja on sen tapahtumakonseptin mukainen, koska niidenkin pitää sitten kulkea käsi kädessä konseptin sekä sitten sen tarjousmaailman. Kuinka vaikea toi kokonaisuus oikeasti hallita? Tietysti sulla on pitkä kokemus ja mutta kuinka tavallaan häiriintynyt häröpallo se tavallaan startti on. Ja mä tiedän, että sä saat tehtyä siitä oikeasti ja siistiä punaisen langan, että se etenee koko vuosi kaikista ja skansseja ja sun muuta, mutta kuinka iso se ja millä ihmeellä sä hallitset? Niin, sitä välillä ihan itsekin miettii, että miten, mutta siis mähän kirjoitan asioita Exceliin, että mulla on ihan semmoiset muistit, että mitä on muistanut tehdä, että kun tosiaan on samanaikaisesti monta eri tapahtumakokonaisuutta tai brändikampanjaa tai just skanssiaiset ja sitten oli joulu ja samaan aikaan tehdäänkin jo kesää, niin kyllä siinä saa niinku olla omat kansiot hallussa ja kalenteri, että kesällä voi sitten vähän nukkua välillä. Mutta kyllä mä oon semmonen niinku, ja kirjoitan paljon asioita ylös. Mistä sulle tulee niinku ideat kaikkiin näihin tapahtumiin? Tuleeko ne niinku asiakkailta, tuleeko muilta tai näiltä kaupoilta vai skauttaako sä itse, että mitä muualla tapahtuu, mitä tehdään? Tää on ehkä vähän semmoinen yhteinen keitto. Että paljon kuunnellaan asiakkaita. Me tehdään aina asiakaskyselyitä tapahtumien jälkeen, että mitä haluaisit nähdä seuraavaksi tai mitä haluaisit nähdä tulevassa. Ja liikkeet totta kai myöskin, että mitä heitä kiinnostaa, pystytäänkö näistä yhdistämään jotain. Katon aika paljon, mitä tekee Suomessa eri kauppakeskukset. Se, mitä tapahtuu Lapissa, niin voi samalla tapahtua täällä Turussakin. Että se ei niinku poista sitä asiaa, tai vaikka Helsingissäkin. Ja myös mitä sitten vaikka Euroopan keskuksissa tapahtuu. Että se on semmoista
koko ajan vähän pientä tutkivaa, ei journalismia, mutta tutkivaa työtä. Niin siinä, että kyllä se siinä sitten alkaa muovautua ja sitten miettiä, että mikä sopii meille ja voisiko vähän ravistella, että voisiko ollakin tällaista ja tällaista ohjelmasisältöä. Että kyllä siinä välillä on vähän villejäkin ideoita, mutta kyllä ne kaikki sitten saadaan vielä tulevaisuudessa varmaan järjestettyä. Joutuuko tekemään paljon kompromisseja noiden niin kuin liikkeiden toiveiden ja että kuin Sveitsinä siellä joutuu olemaan? Välillä, mutta aika hyvin on saatu sit sillai luovittua sellaiset, niinku, että otetaan tää ja tää, niin nämä on aika samanlaiset, vaikka jotkut esiintyjät ja muut, että nämä on aika samangenriset, että sitten niistä tulee niinku se toivottu päämäärä. Et kuunnellaan, otetaan sieltä ne parhaat ajatukset, että kyllä siihen sitten vähän joutuu, koska ei mistä haluta myöskään näpertää liian pieniä asioita. Et sitten, että jos joku sanoo joku pienen hyvä idea, niin sitten voisikin miettiä sen ympärille jotain suurempaa, vaikka just joku jouluasioissa. Niin ajatus voi lähteä jostain ihan pienestä. Seuraavaksi sanoisi jotain tiettyjä kauppakeskuksia vaikka maailmalta tai jotain, mistä sä ammennat kuvia, tai mikä on niin kuin siistein kauppakeskus maailmasta tai jotain? No en oikeastaan, mä oon semmoinen sellainen, että mä oon niin huono seuraa, että sit mä otan screenshotteja, niin ei jää mulla niinku sit muistiin. Mutta kyllähän Ruotsissa on hyviä kauppakeskuksia ja Keski-Euroopassa. No mä niin sanomaan. Ei kun se jatka vaan. Ei kun mä haen tuommoista, että kun itse tulee seurattua niin kuin vaikka Super Bowlin väliaikashow on semmoinen. Joo, se on niitä katon kanssa. Se on niin kuin överi, mutta se on aika inspiroiva myöskin. Ja nykyään UMKkin jonkun verran. Euroviisuista mä en niin kauheasti välitä. Katon kylläkin setin. Mutta et se niinku, Super Bowl on mun mielestä niinku sille, se on niinku sen markkinatalouden ehkä huipentuma tapahtumis, varsinkin se väliaika siinä. Tätä mä niinku ehkä haen, että onko jotain tällaista kuvioa olemassa. Joo. Ja kyllä mä aika paljon sit seuraan myös tätä pääkaupunkiseutua tavallaan, että mikä sitä nuorisoa kiinnostaa, kun tuntuu, että se vaihtuu joka viikko. Niin siinä pitää olla aika hököl. Että mikä on niinku, mikä se sit olisi? Lit. Mä en puutu tuohon. Mikä se nyt on? En tiedä. Niin sä et ole vielä katsonut tämän päivän. En mä tämän päivän. Mutta tavallaan sitten että vähän sitä. Seuraatko sä jotain? Mistä sä katsot? Niin, tai onko sulla jotain tämmöisiä vastaavia kuin se Super Bowl, että mistä seurailet juttuja? Kyllä mä seuraan niin kuin Instagramissa tosi paljonkin eri niin kuin vaikka musajuttuja ja tämmöisiä. Nythän tällä hetkellä on niin kuin kaikista kuumin juttua semmoinen kanadalainen bändi kuin Angine de Pointret, en osaa lausua. Mutta siinä on 2 tämmöistä hahmoa, mitkä on pukeutunut sellaisia pallokuvioisia asuihin ja niillä on sellaiset isot päähineet ja isot nenät ja sitten ne soittaa semmoista matemaattista rockia kahdestaan. Siinä on niin kuin rumpali ja kitaristi, joka soittaa myös bassoa samalla ja sitten se on mikrotonaalista ja tosi vaikeat musiikki. Se on niin kuin tämän hetken kuumin juttu. Mistään muusta tällä hetkellä ei puhutakaan musiikissa kuin siinä. Okei, mä menen tämän jälkeen katsoa. Kannattaa käydä katsoa. Se on aika katsoa ensi kesäksi. hämmentävä show. No kuulostaa. Se kuulostaa vähän Euroviisu esiin. Tai siis joo, se musa ei ole Euroviisu. En usko. Joo, mutta siis seuraan tosi paljon niin kuin eri tommosia musiikkiaiheisia tilejä tommosia. Et en niinkään ehkä mitään semmosia show-juttuja niin paljon. Tietty se Super Bowlin mä kanssa aina katsoin. Ja se on vähän semmoinen, että jos joku kysyy näissä hommissa, että tiedätkö mitä oli, niin se on vähän niin kuin pakko tietää. Joo, ja se Euroviisut on mun mielestä sama homma ja UMK on sama homma, että ne vaan niin kuin vähän silleen työn puolesta täytyy katsoa. Niin, mutta UMKhan on nykyään niin kuin oikeasti makea setti. Et sit jos mennään 10 vuotta taaksepäin tai 15, niin se ei ollut ihan niin makea. Ei, ja se on ihan selkeä niin kuin Ylen semmoinen panostus, mikä on niin kuin tehty semmoinen iso päätös. Sieltä olisi muuten makea saada vieraaksi Väre Reija. Se on ollut mun käsittääkseni aika paljonkin puuhaamassa sitä taustaa, niin se on tietty ihan huipputekijä, niin voisi joskus pyytää. Tuli nyt tästä ohi mennä mieleen. Ja sä varmaan muistat sen kysymyksen, mihin mä puhuin päällä. Niin... Joo, muistan. Oho. Et mikä on niin kuin asiakkailta eniten toivottu asia, mitä toivotaan niin kuin kauppakeskuksen tapahtumilta? Artisteja. Yllättäen. Siis musiikkia on nyt toivottu. Ja ihan myönnänkin sen, että ei ole hetki ollut, kun jossain vaiheessa
ennen kuin mä tulin remmiin, niin oli, mutta ne ei kiinnostanut tavallaan. Et ei ollut ihmisiä, mutta nyt tulee ihan hirveästi, että eri artisteja ja tubettajat totta kai. Mä menisin just kysyä, että miten tubettajat tähän? No tubettajia toivoit tulee totta kai, mutta artisteja on nyt pyydetty paljon. Mä en ole ikinä käynyt katsoa yhtäkään tubettajaa. Mitä ne tekee siellä? Tässä sulla on yksi vieressä. Ai niin. Tuu Katso näyttää nyt joku häntä. temppu. Mikä sun erikoisosaaminen on? Pitäisikö tehdä meet and greet? Niin. Tehdään. Mä luulen, että jos johonkin kauppakeskukseen siellä on kaiken maailman näitä, mitä on lakkoa ja korpediktus ja tää, ja sit laittaisikin ne Velo 3000 vielä viimeinkin. Ne olisi kaikki klopit varmaan ihmeessä, että kuka helvetti toi on. Kyllä me tehdään pelkkä velho 3 tonnisen meet and greet. Todellakin. Se on muuten. Mä laittaisin sinne Striimataan jonnekin väliin. Tiedätkö, että siellä olisi noita junnuja, sit Niin. yhtäkkiä välissä on, se menisi kuin väärä rahaa ja sit sä Totta. möisit lippiksi siinä miljoona siinä välissä. No jos mertsi on, niin totta kai. Mun tarvii teettää lisää velhopaitoja. Kyllä me muuten velho tommonen me johonkin. Joo. Juu, se on. Uitetaan se. Uitetaan velho. Hyvä idea. Oisko vielä mahdollisuus hei Hei, kesäkuuhun? skanssiaiset on tulos sen syksyn. Siihen voidaan vielä ohjelma sisällyttää. Mä tuon oman pop-upin sinne. En onnistuu sekin. Hyvä. Tosi hyvä. Joo. Skanssissa on velho 3000. Joo, ja silloin mä sit varmaan näen, että mitä ne tubettajat siellä tekee. Niin. Joo. Kun tavallaan artistit mä ymmärrän, että artisti laulaa, mutta tubettaja, niin tubettaako se siellä? Heillä on sitten yleensä että ollut joku lavashow, joku Joo. haaste. Nythän näet kaikki. Okei. Vaikka kuinka monta vaahtokarkkia saat suuhun. Niin. Ja Joo. sitten on ihan vaan fanikuva, meet and greet, eli pääset kuvaan sun suosikki tubettajan kanssa, joo. sit saat sen nimmarin. Tai just meillä oli se Korpediktus vuosi sit syksyllä, niin hän oli se kokkikirja, niin saat kirjoihin sitten sai nimmarin ja sen kanssa kuvan. Että se on kyllä niillä nuorilla se tärkeä kohtaaminen. Et se on kyllä hienoa, että ne tekee myöskin niitä, että ei ole vaan siellä ruudun takana. Et se on tavallaan konkreettinen henkilö. Niin tuli tässä nyt mieleen, että onko niinku tubettaja vähän niinku 2000-luvun, Ysärin 2000-luvun niinku urheilija? Tuli just tää niinku mieleen, että se on nykypäivä fanitetaan niinku jotain tubettajaa, että kun se on niinku joku itsellä ollut vaikka Saku Koivu ja Teemu Selänne ja fani Jari Litmasta ja näin, niin sit kun on päässyt näkemään, niin mä oon halunnut nimmari ja no silloin ei oikein mitään kuvia ehkä sillä lailla otettu, mutta nimmari on ollut niinku tosi kova juttu ja julisteet on ollut seinällä ja näin, niin se on vaan muuttanut niinku muotoaan se niinku fanittaminen, et se on niinku. Mä oon itkenyt kuulemma, kun mä en päässyt Toni Niemisen kanssa naimisiin. No, Sitten se erosi ja sanoi, että nyt on mahdollisuus. Mutta se sanoi, että älä, anteeksi. Ja sit mulla on Jari Litmasen nimmari. Se on ihan Lahdesta saatu kadulla. Tai se olikin mun velje, mutta mä otin sen itselleni sit, kun se unohti sen. Niin. Mä voin keulia, että mä olen ollut Jari Litmasen kanssa Hartwall Jaffa mainoksessa. okei. Onko sulla jotain Onko tommosia? teillä jotain laittaa tähän pöytään? Muuta kuin omiin nimmareita. Ei, mä muistan vaan, Voi pankki pyytää nimeä, ei paljon muuta. että mä ostin joskus tosi kalliin semmoisen jonkun jääkiekkokortin, jonkun sen Saku Koivun jääkiekkokortin. Se on kyllä tallessa mulla vielä. Se on niin kuin ainut asia, mitä mä oon ehkä joskus fanittanut isosti. Niin sä oot tällainen muusikko. Ei, hän on kestävyysjuoksija. Juoksukoulukin tästä vielä tehdä. Se käy juoksukoulussa. Niin, tää ei ollut vitsi, Niin. koska mä oon aloittanut tansjuokseen. Okei. Mun pitäisi kanssa aloittaa, niin kuin kuvasta näkyy. Niin ehkä sinne voisi jonkun juoksutapahtuman tehdä. Kun mä just viime viikolla sanoin, että näin Helsingissä sellaisen, että mäkin haluan tällaisen juoksutapahtuman. Hei, tervetuloa Skanssin juoksutapahtumaan. Järjestetään syksyllä. Velho vetää sen, kun nykyiset tubettajat on sama asia kuin entiset urheilijat. Tää lähti ihan laukalta. Mä muistan tuosta, kato, kun koulussa ei saanut koskaan juosta käytävillä. Ja sitten kun kerran oli yökoulu ja sitten järjestettiin käytävällä juoksukilpailu, niin se oli ihan mahtavaa, kun kerrankin sai koulun käytävällä juosta täysillä. Niin varmaan kauppakeskuksen kanssa käytävällä juokseminen ei ole silleen niin kuin kaikista paras asia. Niin Meillä on ollut sisäsuunnistuskisat. Sekin.
on ollut, niin mut nyt voisi sitten ottaa tämmöisen sprintti. Niin. Hei, Lopetetaan tää jo, että mä pääsin kirjoittamaan. Tiedätkö sä, mitä me tehdään? Sprintti on liukuportai, kun ne tulee alas, niin ne pitää päästä ylös. Niin, Sehän on niinku kaikille kielletty myöskin, että niitä ei saa mennä väärään suuntaan ja se ärsyttää kaikkia. Joo. Kato, se on sitten, kun se vaan sovitaan järjestyksen Niin. valvonnan kanssa ja rajataan ja kaikkia informoitu. Ja sitten vastuuvapautusallekirjoitukset, niin Se oli itse asiassa todella hyvä idea. munkin mielestä. Joo, tämmöinen kilpailu nyt joku päivä. Tämä Siis se on suljettu alue kautta sit vastuuvapautukset kaikki ja otetaan aikaa ja on hyvät palkinnot, niin juman kautta siellä on jengi juoksemassa vastaan karvaan niitä portaita. Joo, ja joku Red Bulli siihen sponssiksi. niin. Mulla tuli Toni Niemisestä ja Kaikki laulaa -kanssista mieleen yksi mun lempiotsikoista kautta aikojen, kun oltiin siinä pihan katsomassa ja sitten siinä oli se teidän sähkäri. Ja sitten se ilmoitti heti, että hän ei kuitenkaan laula, että kun kaikki laulaa, mutta hän ei laula. Niin kaikkien tietty ei tarvitse laulaa, että saa tulla kuuntelemaankin. Mutta tästä tuli tää mäkihypystä mieleen tää otsikko, mikä oli joskus, että kaikki suomalaiset osallistuvat mäkihypyn karsintaan. Nyt kuulostaa tosi vaaralliselta. Että on vähän niin kuin same. Niin. Mutta joo. Hyvä nosto. Mun piti siihen fanittaminen, mutta en mä jaksa. Me ollaan niin kaukaa siitä, kun tässä on jostu liukuportaa väärään suuntaan ja niin poispäin. Mä luulen, että me lyödään tää jakso tältä osin pakettiin pikkuhiljaa. Jos ei sulla ole jotain, mitä sä haluat kertoa itsestäsi tai tuosta tapahtumasta. No mä voisin tuosta tapahtumasta jo nostaa. Mihin kameraan kerrotaan? Mä kerron tein. Eli 11.6. torstaina Kaikki laulaa -kanssissa. Tuu sinne. Siellä on Noora Louhimo, Jussu Pöyhönen ja Meining House Band. Meillä tulee ihan varmasti mahtava ilta. Näin se on. Kyllä. Sitten meillä on yksi juttu vielä. Haaste. No ei. Aina mukaan. Oispa ollut. Meillä on viimeinen kyssäri. Sä oot kysynyt tätä viime aikoina, kysy tällä kertaa. Niin tästähän selviää, että onko katsonut meidän yhtäkään podia loppuun asti. Niin. Harvemmin kukaan on, mutta tulee aina viimeinen kysymys, on kaikille sama. Mitä tarkoittaa tosissaan, mutta ei vakavasti? No kato nyt teit. Te teette kaikki. Ai niinku teistä vai? No mulla se ainakin tarkoittaa, että ei tehdä niinku naama nurinpäin, vaan hymyssä soi ja hyvin. Kiitos Kaisa, että olet vieraana. Seuraavia kuvia ja tunnelmia. Moi moi. Ciao.